kuinkahan sitä voisi saada ne unelmien pakarat? Ja miten sen treenin saisi kohdistettua just sinne pakaralihakseen? Vastaus tähän on Bunda Workout. Se on tämän päivän pakaratreeni. Sun tekis mieli tuuletella, nostaa seinälle ja ravistella. Mä käyn koko ajan kierroksilla ja tarvin vapaata nyt, mut sä vaadit tahtoa. Mä jäädytän mukaan, et on valmiina taas. Sun tulen lieskaan kiinni. Lisää tähän tuotteeseen voi tutustua osoitteessa bunda.fi.